Hiljaa hiljaa hiivitään me junalaiturille. Ohjaamossa ei ketä näy, siis virtamoottorille. Piperkaakku purnukan heti löysi Joonatan. Täyn herkkuja junaton ohjaamme piilohon Kasper ja Jesper ja Joonatan. Puuroriisisäkkejä me viemme 15. Limppua ja simppua ei ennen nähty moista. Kun vatsa taivan piukottaa, niin paketeja avataan. Täyn lahjoja junaton ohjaamme piilohon Kasper ja Jesper ja Joonatan. Monta on nyt nimeä, joit lahjat kaappasimme. Kirjat, lelut, soittimet ja villapaitulinne. Ei taasan käy se onni vaan, mut oman onnen luodassaan. Hei, itse voi ottaa, jos kukaan ei anna. Hei, Kasper ja Jesper ja Joonatan. Hei, junat voi viedä, ei kukaan meit löydä. Ja lahjat voi ottaa ja herkut voi syödä. Hei, Kasper ja Jesper ja Kasper ja Jesper ja Kasper ja Jesper ja Joonatan.